Kerrotko vähän, että mikä tämä Genelekin nykyinen tuotevalikoima on? Tänne asennuskaiutin puolelle meillä on mallisto, jossa on 3 eri kokoista kaksitiekaiutinta. Pienin malli 4410, siitä seuraava 4420 ja sitten isoin 4430, jotka on näitä kompakteja kaksitiekaiuttimia kiinnitettävissä seinälle tai kattoon. Ja ne on tosi helppo sijoittaa tilaan, kun tilaan on fyysisesti aika pieni kokoisia, niillä on helppo löytää hyviä paikkoja. Sitten tähän mallistoon kuuluu ripustettava tämmöinen pendant-malli, jonka voi vaijerilla ripustaa katosta samalla tavalla kuin valaisimen roikkumaan. Ja sillä tavalla saadaan sitten korkeisiinkin tiloihin hyvä tasainen peitto isommalle alueelle. Sitten jos tarvitaan matalia taajuuksia enemmän, niin löytyy subwooferi, joka on ihan uusi malli. Eli voidaan sitten sijoittaa johonkin sopivaan paikkaan seinälle, kattoon tai kalusteen taakse tämmöinen asennussuppari. Ja sitten on myös upotettava kattokaiutin, jonka voi laittaa sitten alakattorakenteeseen kiinni. Ja siitä löytyy sitten muutama eri viimeistelyä, eli sitä saa joko pyöreällä tai neliskulmaisella ulkomuodolla, eli se etuverkko on valittavissa sitten riippuen mikä on sisustuksen tyyli, niin sen mukaan. Ja näitä saa sitten myös näitä kakstiemalleja tilattua 120 eri värivaihtoehtoa, jos on semmoinen projekti, että tarvitaan vähän paremmin sisustukseen sopiva värimaailma, niin meiltä saa sitten myös tilattua tämmöisen erikoisvärin näihin. Aika selkeän kuuloinen tuotevalikoima teillä on kaikkeen tarvittavaan käyttöön.